Typeryys. Hehehehe. Oho. Whips. Hehehehe. Me voitimme taas. Tuo tyhmä tyttö on ihan vammainen. Hehehe. Eikä se koskaan opi millaista on olla oikeasti koulukiusattu. Ne kiusaavat taas leikkipäivää! Karkuun, tuo tyttö paljasti meidät. Niin pojat takaisin, ette voi karata! Oi lehtipää! Miten voit? Kävikö pahasti? Ei käynyt mitenkään. Ootko sä nyt ihan varma? Joo, enköhän mä oo. Mut Piipsa, tuus nyt, mennäs tonne. Okei, lehtipää, mä tuun! Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those